Ja siinä näytti olevan ensimmäinen varapuhemies Paula Risikko oli kättelyvuorossa. Ja tässä jo toisen varapuhemiehen Tarja Filatovin puoliso Pekko Oksanen. Ennen eduskunnan pääsihteeriä Maija-Leena Paavolaa. Eduskunnan oikeusasiamies Petri Jääskeläinen ja Eija Jääskeläinen. Ja sen jälkeen onkin vuoro siirtyä suurlähettiläisiin. Kroatian suurlähettiläs Josip Puljevic, hän on virkailtään suurlähettiläskunnan vanhin. Ja Kazakstanin suurlähettiläs Sanna Sartbajeva.